Joo, työn iloa kaikille. Siellähän minä olen tuotantolinjalla tuossa. Tämä näköinen piste mulla on tiellä. Tässä minä rakentelen sitten kaikki perhot ja tässä voi olla, että minä rakentelen sitten yhden mallin spintupäjäkin tässä, niin sitten myyntiin tuonne semmoisen special malliin ja näin ikkästi, mutta nyt mennään näillä ja tässä aika paljon tuossa näihin jikisettiin kanssa. Ne on kahdesti myyty nyt loppuun nämä jikisetit. Nyt tullut on uusi satsi sitten tuossa kolmas satsi aloitetta myymään. Ja siinä lähtee viimeisiä nuita saadaan liikkeelle. Tämä on sitten se toinen setti tämä. Eli se on peleville ja jikille. Sitäkin on tuossa mennyt nyt. Ja sitten on kaksi uutta settiä tullut vielä. Ja ne tullut semmoisella värikoukulla. Oranssilla ja punaisilla. Minä laitan linkin, niin näyttää minkä näköisiä. Ja niille ei paljon tullut hinta, kun ei. Niihin ei tule noita värikoukkuja sitten mukaan. No vaan itse, kyllä on, niin kehitellä. Laittoi itse niihin värikoukut, mutta näissä kun tullut noista värikoukut, niin näissä enemmän näppäremistä ja näin poispäin. Se hintakin aina niin muodostuu niistä jutuista sitten. Mutta tässä sitä kuule jatkellaan ja siellähän on vielä hikejä jäljellä, että Peterlahteen ja sitten tätä Daivan jikejä ja näitä lähti aina sitten mukaan, kun tilaspa minkä tahansa pintupäimallin, niin aina lähti pari pussia tuosta jikejä mukaan. Se oli se tarjous ja sitten oli tosiaan se, että pottukoira kalamittaja tarra lähtee mukaan, tilaspa mitä vaan. Niitä annetaan just asiakkaalle ja Mutta näilläpä me jatkamme tässä päivää eteenpäin. Joo, katsottapas tiellä on sitten niin. Näitähän on kyselty näitä Mikadon liivejä, niin tieltä löytyy tää pelastusliiviä. Samoja liiviä mitä minäkin käytän, niin se taisi olla 99€ tuo liivin hinta ja näistä pystyy sitten irrottamaan nämä kellukket tieltä pois, niin niistä saa sitten semmoiset kalastusliivit, jos haluaa. Ja tiellä on sitten kalastushousun puolta löytyy sastan. Sitten kahluu takkeja ruppee löytymään tieltä ja nämäkin on sastan takkeja. Airflowta löytyy Patagoniata. Ja Patagonia ja Sasta on laadukkaita merkkejä ja itsellekin tullaan varmaan käyttöön tuo Saastan vuotteita sitten ja pitää hommata täksi kaavas ja siellä löytyy sitten näitä perholiivejä erilaisia. Kaikille löytyy. Tieltä löytyy sen kahlukengät tosiaan ja kahluhousujakin löytyy. Hyvät on nämä vaatevalikoimat on tiellä kalastuspuolella. Patagonialta löytyy just tätä kahluhousujakki. Erilaisia. No niin. Eikun vaan päivä on pulukassa tuossa ja lähdetään kotiin körryttelemään ajeletusta sitten Iisalmen kautta ja käydä siinä ostoksella. Kyllähän se tullaan nyt ajankohtaisesti sitten tuo aatonvaihto, että tullaan sen verran ajokilometriä vuotta, että joutuu kyllä dieselauton nyt ostamaan. Että työajoja tullut jo se 20 000 per vuosi plus muut ajut siihen, että saattaa tuollaiset vuodessa tulla 25 000 ylikin, niin ajuu, niin se alkaa dieselauto olla sitten kannattavampi vaihtoehto.
onko se joku farkku? Farkku tai farkku diesel tai tilaa auto. Kyllä farkullakin varmaan pärjää vielä, että vähän on pikkusen tilaa kuin tämä Golfi, niin Volkswagen, niin sillähän sitä se leviää. Siitäkin ongelmasta. Nyt minä käyn tosiaan hakemassa Iisalmestahan nuo tarrat, kun ne pottutarrat ja kalamitaat ja sitten ne tarrat, kun jos postin kautta olisi tullut, niin ne ei olisi kerennyt. Ne olisi saattanut sitten vasta tulla myöhemmin viikolla. Minä nyt haen, niin se on huomenna sitten. Eli ketkä on nyt tilannut, niin huomenna lähtöt illoiset sitten tulemaan, että ketkä sitä tavaraa on tuossa viikonlopun aikanakin tilannut, niin kaikille tilloille, tosiaan tilloille lähtöä sitten ne pottutarra ja kalamitta aina mukaan, että joku on kysellyt, että myyvätkö niitä erikseen, niin ei niitä erikseen ruveta myymään, että ne on aina semmonen kylykiäinen asiakkaalle ne, että ei niitä toina erikseen ruveta myymään. Ei tässä törrytellä ja keli on kyllä näyttää lunta tupruuttava ränteen kun on taivaan täällä. Eiköhän tästä se leivitä. Hyvää iltaa vielä tätä kotoa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Minä olen kotona nyt. Sinä olet omassa kodissa ja minä olen omassa kodissa. Kello on siellä sitä ja kello on täällä tätä. Kello voi olla mitä tahansa siellä ja kello on täällä täällä. Kello on täällä niin kuin näin. Aha. Bruno tuli sieltä ruokahommista. Ja tielläpäs tämä on nyt. Huomenna lähtö sitten tilaksi. Tämän näköinen kaveri. Kylläpä se passaa venneeseen kiinnitti. Ja ruveta mittailemaan. Ja tässä on sitten nämä. Ja on muuten semmoiselle teepipohjalle laitettu, että se kun junttoo kiinni, niin se ei muuten irrettu. Tuossa testasin, niin laitan tuommoisen pakkiin kiinni, kun koitin ruveta irrottamaan, niin ei sanonut irreti. Siinä on hyvä teippi. Samoin tässä mitassa. Ei se mitään, kun laitetaan huomenna tavarata postin, ketkä sitä on tosiaan tilauksia tehnyt ja näin poispäin.